Mä olin yötä kauppakeskuksessa. Mun pitää syöpyä seuraava yö täällä. Mä oon siis Raisiossa Myllyn kauppakeskuksessa täysin yksin. Nyt on yö. Mut ennen kuin mennään nukkuun, niin tutkitaan vähän mitä täältä löytyy. Tyhjä Spice-Asiatskiiska. Täällä on kaikki ravintolat tyhjillään. Stadiumissa täällä on musiikki. Finkino. Ainoastaan mulle yksi. Tää Privaleffa-teatteri on ihan täysin oma lukunsa, eli mä teen siitä ihan täysin oman videon TikTokkiin. Käy kattoo se. Sitten pitäisi kiipeä tonne. Aika korkea. Nyt ollaan Myllyn tornissa. Daniel tuli ottaa drone-shottia ja sitten turvalijat päälle ja takas. Tässä voisi tehdä porrastreeni. No kyllähän mun pitää kameraa hakea takas. Mikä? Tää on jostain Squid Gameista. En uskalla mennä. Tässä voisi käydä sit aamupalalla, kun on aamupala aika. No miten olisi subi? Tässä ei ole valmiina näitä. Skip. Nyt tehdään butter chickeni. Oli pikkuhiljaa valmista. Maustetaan vielä riisiä. Ja sit maistetaan. Teekö mä tän? Nom. Okei, sit ollaan Finlaysonilla. Täällä on liike pimeänä. Kiva kun kävit. Team Finlayson. Kesähattu, kylpypyyhe ja dripsukat. Kiitos. Kuulostaa vähän hälytykseltä. Okei, sit löytyy asia, mitä jokainen pelkää, eli puhelinmyyjän standi. Hei! Maksatko itse puhelinliittymä? Ja siinä toinen. Viedäänpä se takas Prismaan. Iso Prisma on kyllä nice. Tuolla voit päästä pyykit, jos tulee likaista. Siis kello on nyt vähän yli 5. Mä oon viettänyt aika paljon aikaa hereillä, kohta pitää kyllä mennä nukkuun. Sitten elämäni ensimmäinen iltapesu kauppakeskuksessa. Tai aamupesu, mikä tää nyt on. Kello on kohta 6. Muista, tää on yksi tärkeimmistä vaiheista hampaiden pesussa. Ja sit mä käyn vielä kättelemässä presidenttiin. Jaha, se on sitten GN. Huomenta. Nukuin about 2 tuntia. Muuten ihan jees, mutta kauppakeskuksen se yleinen humina ja sellainen äänet siitä vähän hereillä. Ihan hauska kokemus. Kommentoi, että mitä sä tekisit, jos saisit työtä kauppakeskuksessa, kun musta tuntuu, että mä missasin jotain. Niin mitä sä olisit tehnyt? Kommentoi.